Mitäs? Miten se oli teknisesti? Vähän lähemmäs. Joo, siitä. Käy. Voisi olla sille väliin jotain käymäkosta. Ja nopeita ja energistä hymyile vaan. Joo. Ja valmista. Ja ällistyy tämän musiikin hyvyydessä. Hiljaisuus. Ole hyvä. Ja tuu kerran lähemmäs kameraa. Ja takaisin. Tee naintieleitä sille seinälle. Ja takana. Tee vaan. Joo. Baaripuolella ja muualla niin liikkumiset kiellettyy ja Jani on ainoa, joka huutelee ohjeita ja käyntiin ja valmiin. Aika levotonta alkaa olla tuolla baarin puolella. Käy. Pullo pois. Ole hyvä. Lähdetään tästä. Joo. Näkee peilistä itse. Älä kato. Joo. Älä kato sinne peiliin. Ai pitäisikö Ota molemmat kantit vielä. Molemmat siitä ja sitten arveluiksi. Ja toinen puoli. Mene sinne tuolille nyt nytkyttelemään. Tekee perkele. Ai, tuolille. Joo, just silleen. Todella on. Ja me istumaan siihen jotenkin istuttelemaan. Sitten sinne matolle tekee sitä matoa. Matua. Joo, tuu takaisin vielä tulos kuvasta. Mene silleen, tuu sieltä telkkarista vähän niinku, miltä se... Tuu vähän sieltä tuu sitä matoa varoista kotiin teet. Tää kyllä vatsaa. Joo. Ja yritä katsoa kameraa. Nyt tuu lähelle kameraa, sut lähelle tekemään jotain, että joudut olemaan vähän kyykyset. Vielä lähemmäksi. Joo, toi hyvä. Joo, niin. Hetkinen. No käyntikset tuolla tuolilla ja CD on tosi lyhyet, että niitä pitäisi mun mielestä lisää. CDllä tuolella. Nyt on uudet varvit. Tarkoittaako Ei sitä? se kovin pitki tarvitse olla. Ne on, mutta siinä oli 2 sekuntia käytöstä. Se kamera poikkeaa. Onks poikki? Otetaan vielä uudestaan se sama tuolla CD ja tuo.
Petkuli, käykö sulla? Lahjetaito. Vahataito. No niin, siitä jatkuu. Se on Ei ollut. mitään. Ei. Kamera käy, ei lahtia tänne. Ja kimppu. Eikä se näy, että se nauraa. Joo. Se näyttää hyvyltä vaan, kun ei kuulu ääni. Kato sitä CD-tä saman kuin panet sinne. Kato. Ne vielä niin, että katot CD-tä ja panet sinne. Ne vielä silleen, että menet sinne niinku persetään kameran päälle siihen tuolille niinku kontille. Panemaan sitä tuolia. Ei tee! Mene. Alkohan suora. Siihen. Joo, Kato se. Joo. Kyllä sä. Sitten vielä sellainen, tuu seisot vähän. Laskeva. Ei niin eteen, tuu vähän eteenpäin vielä. Ja menet oma vasen vielä enemmän. Siinä tee vaan tällaista nytkyttelyä, se pientä vaan laitetaan tämmöistä. Ihan kato kameraa. Kato CD. Kato tänne sormet CD. Joo. Sama kohtaa vielä ihan toisessa laidassa. Joo. Ihan... Se menee vaan kasvoja kyllä. Ei saa, pikkasen eteenpäin. No. Ja vähän oma vasen. Ei kun sori oikein. Siinä sama homma se nytkyttely, että jorailu ja sitten niin. Me voit kattoo ittees siihen samaan paikkaan, missä oli äsken. Mitä? Niin aivan joo, kato sinne joo. Se on tosta hyvä leikkaus. Ja Joo. sitten kato ekaksi siinä, missä oli äsken. Noin, ja nyt katot eteenpäin. Niin joo, ottaa. Ja kato CD-tä vielä, väistä vähän sen tiedä, että se CD-tä näyttää ne on. Joo. Olisiko siinä? Otetaan vielä. Tuli sitten paikat pois. Ai niin, kaka piti täystä. Nyt. Ja voisit taas aloittaa silleen, että tulisit täältä vähän lähempää jotenkin. Nyt voisit vaikka alkaa niistä sun selkälle tossa noin, niin kävele kohti sitä oikein silleen niin kuin vaarallisen miettiviä askeleen. Mutta tuut oikein lähelle kameraa, että se pelkästään sun selkää kuvassa aluksi. Vielä tiedoksi kuvataan. Ja menet nopeasti, ja vielä lähemmäksi. Ihan peittää vielä lähemmäs. Silleen, että voit... Ei ihan noin läpi. Nyt ollut pikkasen. Noin. Ja voisit nopeasti siitä sit suvahtaa sinne. Niin. Ei tarvitse nopeastikaan, kun kävelee vaan. Okei. Ja valmis. Ole hyvä. Ja katsi koko ajan CS. Voit tehdä polville sinne. Ja sit tuu silleen, että nouset pystyyn niin tanssattelemaan, mutta just että oot sillä sivulla, että me voit mennä polville siihen. Täällä? Joo, lähet tanssiin ja menet sinne polville. Ai niin, siis Niin ylhäällä. ylhäältä niinku, että jotenkin silleen tänne limboon. Käynnissä. Joo, kato se. Joo, vaan nyt sitä. Porasi pari kertaa. Sitten käännä selkäsi ja ota vähän etäisyyttä siitä. Vähän. Ja sitten käy kunnolla siitä poispäin silleen, että mukaan teeskentelyt välillä tästä se kohta. Ja sitten oot vähän kunnolla tänne kamerakohtaan. Ja noin just se nopeasti, joo. Joo, ja välillä pois.
Joo, mutta missä kohtaa se pitäisi olla? Että ne... Ojentelee, joo. Me makaamaan vatsalle. Tai siis tohon noitten tuolien väliin kohti CD. Tänne näiden kahden tuolin väliin kohti CD ojentelemaan niinku epätoivoisesti. En mä mene tuohon lattialle makaamaan. Mä tarvitaan hikeä. Olisiko mitään muuta asentaa? Sellainen niinku... Huoneen käsinaumeessa. No mitäs sä sen TVn ja tuolin välissä sieltä kohti CD:tä ojentelet? Silleen puolipolvella niin kuin oli äsken. Vähän tänne päin. Eli molemmat kädet kohti silleen. Noin just se. Pyöriks? Joo, pyöri. Tee vaan. Joo. Joo, sit sama asento tuohon kahden noiden nojatulin väliin. Sama asento ja sama pele. Ja silleen katsot, että pele just noin jotenkin. Joo. Ja katso CD. Ja katso tänne. Ja sit vielä toiselle puolelle CD:tä. Joo, sieltä yksi. Nyt tulee tuo kasvu. Sieltä joo. Ja sitten vielä yksi täältä nurkasta täältä päin. Mistä? Tuosta niinku sieltä suunnasta tuon kohti. Tuu vähän lähemmäs. Se sieltä. Niin. Joo, kokeile. Joo, otetaan vielä se niitty tosta välissä tekemään. Tästä? Siitä joo. Joo, just. Ja kato kameraa ja kato välillä CD:stä. Sitten tehdään niin, että rupeaa lojentelemaan kohti kameraa. Mitä? Täytyy kamerassa on. Ota, kannattaa se kädet tehdä sun naamassa. Ja päästä siihen vielä joku ukala silloin. Se on sama sinä on. Joo. Jep. Eiköhän siinä ollut.